Kesä lähestyy loppua. Mä tulin tähän mun kodin ulkopuolelle ja jäin katselemaan ympäriinsä. Mä oon aina ollut sille kesäihmisiä ja oikeesti tiedä miksi mä otan sen niin raskaasti, että syksystä on merkkejä ilmassa. Koska ainahan mä oon tykännyt myös syksystä. Kaikki vuodenajat, kaikissa niissä on sellaista omaa taianomaisuutta, mutta nyt jostain syystä en mä tiedä. Ehkä se on sekin, että tää mun kotiseutu muuttuu tosi ankeaksi talviaikaan ja sit kun ei oo mitään vihreitä missään ja kasvusto ei oo silleen sijoittunut, että siitä saisi kauheasti irti, niin tulee ikävä kesää. Ja pelottaa se, että mitä niinku talvi tuo, koska sitten tulee pimeetä ja mä oon aina ollut jotenkin tosi herkkä kaikille sellaisille säänvaihdoksille, valon ja pimeyden vaihdoksille. Sori muuten, jos tää heiluu paljon jalustaa. En mä sitä sano, ettei syksy tosiaan kaunis olisi. Kaikissa vuoden ajoissa on mun mielestä tosi hyviä piirteitä, mut niin. Jotenkin hirveän haikea ja melankolinen olo. Mä oon syntynyt kesäkuussa. Ehkä senkin takia mä oon tosi selkeästi sellainen kesän lapsi. Kesä on aina ollut mulle sellainen tosi tärkeä aika ja sitä odottaa vaan. No en mä varmasti siinä ainoa. Kaikki odottaa kesää. Melkein kaikki. Mä pelkään varmaan kaamosmasennusta. Mä oon itse asiassa ihan viimeisten vuosien aikana selviytynyt masennuksesta ja mä oon voinut tosi hyvin nyt jo pidemmän aikaa, mutta ei niin pitkä aikaa, että mä osaisin sanoa vielä mitä esimerkiksi seuraava talvi tuo tullessaan. Ja sitten totta kai kun tietää itsensä ja tietää sen oman herkkyytensä silleen, että ei yhtäkkiä saakaan enää sitä valoa, ei näe enää sitä kaikkea luontoa ja on kylmä ja on märkä ja se, että sä menet töihin, on pimeätä. Kun sä tuut töistä, on pimeätä. Ja jotenkin ei vaan on vaan koko ajan niin väsynyt. Ja sit kun on väsynyt, ei pysty luomaan. Ja sit kun mä en pysty luomaan, niin se on se paha paikka. Koska luominen on jotenkin niin tärkeää mulle. Ja sit musta tuntuu, että mulle ei ole merkitystä, jos mä en saa toteuttaa sitä mun luovaa puolta. Sitä mä pelkään talvessa. Ja syksyssä. Hyvä puoli, sit kun tulee pimeätä, on se, että voi ottaa taas hyviä kylpyjä. Voi polttaa kynttilöitä. Ja sitten tulee kaikkia sellaisia mausteisia tuoksuja kauppoihin ja mä tykkään niistä sikana kaikista kardemummaa, kanelia, piparkakkuu. Täällä on niin keltaisia lehtiä. Se on keltaisia lehtiä. Onko sulla taipumusta johonkin tollaiseen pimeään ahdistuneisuuteen ja jos on, niin miten sä selviät siitä? Kaikki vinkit on nyt kyllä tervetulleita. Mulla tapahtuu talvisin silleen, että mun silmistä lähtee tää kirkkaus pois. Kesäaikaan mulla on tosi sellaiset hyvin tämmöiset kirkkaansävyiset vihreät silmät. Mutta sitten kun tulee talvi, ne muuttuu lähes harmaiksi. Mun pupili pysyy tosi laajana koko ajan ja musta tuntuu, että musta lähtee joku semmonen tosi minä-puoli pois. Sekin on kummallista. Tuolla on orava! Mä oon etenkin tänä kesänä oppinut tosi paljon itsestäni. Mä oon oppinut lepäämisestä aika paljon. Mä oon oppinut tubettamaan suomeksi. Aikaisemminhan mulla oli englanninkielinen kanava. Nyt mä halusin kokeilla tehdä videoita suomeksi. Ja tää on ollut ihan sika kivaa. Mä oon oppinut tykkäämään vihreästä väristä ihan hirveästi. Mä sisustin mun kylpyhuoneen todella vihrein sävyin ja erilaisin kasvein. Mä en aikaisemmin ole ollut silleen mikään hirveän suuri vihreä fani. Nyt jotenkin mä oon ihan fiiliksissä nimenomaan erilaisista vihreäsävyistä. Mä värisin mun hiukset tämmöiseksi vähän minttuisan vihreiksi. Saisinkohan mä sen auki? Mä jotenkin kauhean herkillä tänään, enkä mä edes tiedä miksi. Kaikki tuntuu hirveän vahvasti. Kaikilla on varmaan tämmöisiä päiviä. Kesä loppuu ja siitä tulee hirveä pääsisäinen kriisi. En mä tiedä, onko sitä vaan
ehkä joku muu kokee samoin. Jos sulla on yhtään samanlaisia fiiliksiä, niin jaa ne ihmeessä tohon kommenttiboksiin. Mä luulen, että siinä on ihan hyvää sellaista vertaistukea tai ainakin se, että tajuaisi, että ei ole niin kuin yksin näiden ajatusten kanssa.